Raikki tässä, moikka. Se olisi sitten taas todettava jälleen kerran, että meikäläinen on taas viikon lähempänä eläkettä ja näin poispäin. Työviikko on lusittu, olipahan viikko taas. Tosiaan tuossa tuli noita alkuviikosta vähän tommosia surullisempia uutisia, mutta sellaista se elämä välillä on ja se kuuluu elämän kiertokulkuun ja semmoista. Kyllä on hapokasta, mutta mikähän siihen auttaisi. Täytyy kyllä sanoa ihan oikeasti, tämä saattaa kuulostaa täysin idioottimaiselta. Ja jos mä olisin vaikka vuosi sitten sanonut tämmöisen lausunnon, tai siis kuullut mun itseni sanovan tämmöisen lausunnon, niin olisin sanonut, että hakeudu hoitoon tai jotain, mutta mulla on oikeesti helvetin ikävä mun autoa. Se on hieno auto. Nyt sen ehkä vasta tajuaa. No mitä? Täällä tuli heti vastaanottokomitea. Se on niin kuin, sitä on vaikea sanoa. Se on ihan samalla tavalla kuin joku esim. Nainen tuntuu oikealta. Niin joku automerkki tuntuu oikealta. Mä en sano, on hyviä automerkkejä ihan helvetisti. Voisin ajaa jonkun muun merkkisellä autolla. Ei se niinku ole mulle elämän ja kuoleman kysymys. Ei tää nyt niinku haudan vakavaa ole. No mitä? Nyt tulee toinen. Mitä? Mut se on jotenkin. BMW on niinku tässä lyhyessä ajassa onnistunut niinku menee mun aivojen sisään ja siitä on tullut mulle enemmän kuin automerkki, siitä on tullut elämäntapa ja mä oon oikeesti huomannut miten hauskaa on olla noissa BMW-aiheisissa ryhmissä ja silleen, että siellä tulee mulle on ihan tullut, he on oma-aloitteisesti ottanut minun yhteyttä niin hyviä keskusteluja siellä kaikista just näihin vikoihin liittyen ja semmosia neuvoja ja kaikkea, niin hienoa nähdä, minkälainen yhteishenki on. Ja kiitos vaan kaikille supportista. Ja toivottavasti saan 335 mahdollisimman pian takaisin. Ehkä tuossa myöhemmin tänä vuonna on jotain autoon liittyviä suunnitelmia, mutta niistä mä varmaan kerron videolla, jonka mä aion tehdä, kun mä saan sen pemmin takaisin. Niin mä aion tehdä semmoisen 335 koskevan videon, missä käydään vähän sen tyypillisiä ongelmakohtia ja ehkä jotain pientä koeajopätkää ja tämmöistä, koska oikeasti N54 on maailman hienoimpia moottoreita, mitä ikinä on tehty. Niin se ehdottomasti ansaitsee tribuuttiinsa. Kaikilla autoilla on ongelmansa. Tuommoisella isolla turboahdetulla moottorilla monesti on vähän sitten isompia ongelmia ja teknisiä kysymyksiä liittyviä, teknisiin ratkaisuihin ja valintoihin liittyviä ongelmia, mutta rahalla niistä selviää ja saadaan hommat rokkaamaan. Mutta nyt loppu autohöpötys. Me aletaan kisujen kanssa rentoutumaan. Onko viikonloppu nytte? Mulle tuli eräältä henkilöltä niin huolestunut käsky, kehoitus, että Riku, että nyt meillä on ongelmia. Mä, että no mikä on ongelma, että kerro mulle mikä on ongelma. Ongelma oli, että olutta on menossa vanhaksi, että voitko pelastaa nää, please.
Niin mä olin silleen, että no hemmetti, että pelastetaan. Mulla on nyt vähän mä en ihan oikeesti oo mikään silleen, että mä eläisin mielelläni millään eineksillä. Koska ruoanlaitto on oikeesti helvetin hauskaa ja mä oon ehkä joskus jopa onnistunut laittamaan jotain ruokaa. Se on sitten ihan makukysymys, onko se hyvää ruokaa, mutta mielelläni tekisin itse ruokaa, mutta kun ei oo kerennyt saatana, niin kiire. Bisneksiä. Mut nyt ajattelin tosta riipasta ranut ja makkarat tulille niin sanotusti ja tosta otetaan. Tosta otetaan sitten toi. Nyt täytyy sanoa, että mä en nykyään oikein noista baareista sinänsä välitä, että jonkun kaverin suurleuan tai PT:n tai kaverin kanssa on hauska käydä semmosessa pubiympäristössä ja ottaa vähän kaljaa siinä ja seurustella rennosti, mutta en oo semmosia niinku yökerhoihmisiä ollut vuosi varmaan 10 vuoteen. Mut nyt tuli semmoinen, niin kuin, tiedätkö, semmoinen, mä muistan tämän tunteen vuodelta 2009, kun mä asuin itse asiassa mun eka yksiö näkyy tästä mun ikkunasta. Niin semmoinen, tiedättekö, semmoinen kutkuttava, semmoinen, kaikki, mulla on varmaan ehkä koulalaisia seuraajia. Tai muita, jotka on käynyt koulussa tai tietää, niin on tullut semmoinen, niin kuin, tiedätkö, mulligans olo. 09 silloin, kun olin sinkkumies. No itse asiassa 14kin olin vähän aikaa sinkkumies. Se oli kans semmoista samanlaista settiä. Niin silloin oli kyllä, sanotaanko nyt näin, että hauskoja muistoja, kaikkea sattui ja tapahtui mulligaanissa. Mut kerrankin, kun on mullikaani olo, niin se ei saatana ole vielä auki. Ensi viikon päästä perjantaina se olisi auki, mutta en mä silloin ole. Silloin mä oon toisilla mailla. Mutta ei mitään. Ei tässä nyt hirveitä känneä ehkä pysty vetämään, kun olisi ehkä vähän semmosia niin sanottuja bisneksiä tässä. Mutta ehkä tässä voisi käydä, että jos joku on liikekannalla ja haluu vaihtaa mun kanssa jotain ajatuksia, niin sovitaan erehvit tuohon ravintola seipääseen. Tuun kyllä paikalle mulle, mutta tavoittaa IG:ssä. Olisi kiva käydä parilla ölpöllä ulkopuolella, nyt kun se ei ole mullikanssi auki, niin siellä vetäisi hirveän sottiralliin ja 3,4 promille humalassa ja herää jostain Lehtomäestä kerrostalosta, eikä mitenkään muista, että miten sinne on päätynyt. No, yksityiskohdat jääkö kenenkin päätettäväksi omassa mielikuvituksessaan, mutta kaikenlaista on sattunut. Mut hauskaa on ollut. Mutta ei mitään, niin mä alan tässä nyt niin sanotusti rentoutuu ja nauttii ja nauttikaa tekin. Ja no, mitä? Oliko sulla joku loppukaneetti tähän? Häh? Mitä jätkä? Mitä sä niinku mahdollisesti meinaat niinku nyt tehdä? Mitä siellä on? Siellä on mulla tupakkaa, siellä ei ole mitään muuta. Siis onko Roomio joku uusi Tullin tupakkakoira, joka haistaa tupakan? Koira. Se on muuttunut lajikettakin. Tupakkakissa. Ootko? Häh?
Mitä jätkää? Mut ei mitään, nyt loppu tää jaarittelu, niin me palataan kun aiheita on, ja tosiaan jos joku haluu tulla ihan parille ölpölle, niin pistäkää DM:ään niin sanotusti. Eiköhän me jotain keksitä. Vähän tämmöstä tylsää, mutta toisaalta ihan hauskaa välillä olla vaan. Ja laitan varmaan tosta Do It Yourself videot pyörii taas YouTubessa. Vähän katellaan taas, että miten niitä öljyjä vaihellaan. Mutta mä juon nyt noita oluita, ties vaikka se putleri nukettaa tämän paikan, niin eipä niitä santuista sitten pystyisi nauttimaan. Että jos mulla on ollut joku sanonut, että sä oot ihan hullu, niin mä voin sanoa, että putleri on ehkä vielä prosentin verran hullumpi kuin meikäläinen. Tää on todennäköisesti fakta, mutta en tiedä. Mutta ei mitään, kun kaljaa koneeseen ja viikonloppuja teille kaikille. Olkaa nätisti, järki päässä ja muistakaa käyttää kumia. Moro!